Moi. Mä keskityn chattiin, kun toi yks laittoi mulle jotain. Mä sain ihan hyvät armorit. Timu Timu chestplate ja nyt vielä rottu 1 aina kekkä. Sori jos kuuluu sitä. Okay. Mä laitan sun ääntä vähän kovemmin. Eli siis jos mä en nyt tätä peliä voita, ihan sama milleen tää menee. Mä laitan tän. Ja jos mä en, ei mun pakko voittaa, mutta jos mä en pääse niinku sillä mun ja Heroskarin lisäksi on 1, mä laitan seuraavan videon Facecamille. Mä haluun nähdä sen. Ei, ja nyt tän tulee 2 tyyppiä. 1 puoli. Sitten toinen. Ja toinen. Ois kiva osa PvP. Käy tällais full ironit ja kivimiakkaat. Mä veikkaan, että mä niin puolella ja 1 vaan niinku sit tässä alas. Jos oli fiksu ihminen. Jep. Ymmärsi luovuttaa valmiiksi, kun tiesi, että me ollaan matsissa. Ja mä muuten oikeesti haluan voittaa. Ja, mulla on ihan sama oikeesti. Okei, mulla on sama vai laittankin mä vai Facebookin vai Euronissa kuitenkin mun Instagram käyttää, siellä tulee mutta varmaan deskiin, jos mä saa laittaa. Ja niin, okei, en mä tiedä, ehkä. Miksi laita varo takaa. Ui kiitteet varoitit, koska mitä toi teki? Mä menen sinne. Katukas. Ja mä en viitti kertoa mun Instagram käyttäjä, koska se on mun oikea nimellä, vois tehdä jonkun uuden Instagram käyttäjän, ja sä menisit äsken provokkaamaan justiin. Se oli vähän. Ei, mä oon laavassa ilmassa. No en oo enää. Ai mä kuolen kohta. Et kuole, kun mä tapan sen. Hyvä. Mä oon ihan lovit. Mulla jäi 2,5. Onko housuja? Sulla vai onkaan ehkä. Ja mulla on sienisoppa, pitää käydä vähän luuttaamassa. Mulla kai niin hirveesti. Hei, enää pitää tappaa 1 tyyppi. Niin sitten ei tarvitse laittaa facecamia. Niin, ja se on sää muuta, kun mä tapan. Täältä tullaan. Sä et ottanutko knockbackia sulle häkittää? Ei oo, mä itse lakasin. Joo, kyllä se tiedä. Minä en ole nuubi, joka kattaa palikkaperässä häksiä. Missä se 1 tyyppi? Tää saa muuta sun parempi. Oi jumala! Tää saa parempi ase, jos haluat. Selvii meille. Koska muuten pitää laittaa vasemman ja kuulaa. Joo, no nyt miten ne näkyis. Mä katsoin, että täällä on kultatorakka taas, ja arvot se oikein kulta on. Noi on tiimi, mennäs tästä. Nyt oikeesti. Mä en halu... Tapetais noista 1. Joo. Niin mun ei tarvitse laittaa facecamia, koska mä sanoin 3 parhaan joukkoon. Onko mä sanoin kyllä 1 meidän lisäksi, mutta nyt se on 3 parhaan joukkoon, koska... Niin se on sit 3 periaatteessa, jos mä saan ja sit sä 1. 3 parhaaseen joukkoon. Hei, no jo tuolla. Mites jos mentäis vai laitetaan vesi valumaan? Noi menee kesken luuttiin, kun ei siellä luo enää mitään. Niin tuolla on nikki tuolla kohteessa. On, mä päästä syö. 7 Jonne. No niin sit mennään. Oota, mä laitan yhdessä sienisoppa vielä. Tuu jo! Joo. Täällä toisella oi mullakaan. Mulla on varmaan 10 fps. No niin, näillä molemmilla timun jalkat kuolee. Toinen, molemmat on laavassa. GG. Mä otan toisen. Joo. Sisällä se toinen. Jes, mä tapoin toisen. Ei facecam. Sitten tää 1 vielä. Ei kuole. Jes. Otetaan Sain molemmista tapot. Otetaan tasainen. Joo. Mä menen vähän kauemmas. Ei tarvi laittaa facecamia. Sun onnes. Kuinka paljon armoria? Puuttuu. Joo, sori. Pikkuveli tuli huoltaan mikki jostain syystä. Vaikka kuvankin. Entä sen heiltä? Otetaanko silleen, että miakka sit 3 vaille soppaa, eli niinku YKK 5 soppaa. Joo. Minkä verran sulla puuttuu? Mut puuttuu 3,5. Mulla puuttuu 2,5, mut sulla on parempi ase, joten vedetäänkö näin? Okei, oota mä menen Mä laitan nopeasti tähän tällaiseen. Ja mä syön ensin. Koska mä en halua tätä vettä. Noniin, N, Y.
Ei saa käyttää mitään laavaa takaisin. Niissä oli kyllä Timu Vekko. Mä oon tosi huono tällä hetkellä tässä. Mä oon vielä huonompi. Ei. Mä feilasin noin näppäimet ihan sikana numerot. Ei enää soppaa. Juu. Mulla oli vielä 2. Tää oli ihan hyvä video. Tällä kertaa muistakaa tykätä tämän videosta sillä, että kanavasta tuli sitä vielä tehdään tänään ensimmäisen parissa ja ei tule myöskään niin, mutta 50 minuutissa tulee. Se on sitten.